No niin, se on moro vittu. Oiskohan se vähän kivempaa niinku Espanjassa päin niinku tääkin life, että kyllä niinku Finnish boy on nyt nähty. Nyt lähdetään Espanjaan ole niinku Spain boyta. Hei, kato nyt vähän. Pupu. Leveliks selkävaivoja morfiinilla, douppaa mun aivoja, Norflexit tosta koko possele jako niin et jengi jää koukkuun, douppaa mun frenditkin jäämään tähän mun rotan loukkuun, kuollutta kaupunkiin niin kato ja jään väijymään tänne mun luukkuun, vedän levy lisäks sanoreita, että voi käydä ees frendillä, mutka varastan siltäkin rahat ja poltan sen savut joo ja teen siitä lutka, orotta jätkä alkoholisti seko päävaino harhanen, kävin taas lataamossa mutka, en päästä ees vanha posseja lähelle. Oletteko ikinä miettinyt, että välillä tää jäbä on niin rohkee, että se pystyy menee studiolle ja härjymään vaikka kelle ja heittämään kaikkea tosi semmoista niinku hurjaa juttua. Mutta sitten välillä tulee sellainen, että tekee niinku mieli Kuopiosta hypätä Ouluun, mutta siinä Kuopion ja Oulun välillä on semmoinen muuri, että siitä ei loikkaa pupukaan ihan oikeesti. Ei siitä uskalla hypätä. Miksei? Mut sit voi lähteä vaikka Espanjaan tai niinku jotain tällaista kyllä pystyy tekemään tai käymään Helsingissä ja kaikkea reivaamaan kaupungilla. Mut joo, Oulu ja Kuopio välillä on joku tämmönen. Ja sittenkin siinä olisi niinku semmoista kavereiden keskeistä jotain kivaa, niin ei, siinä on joku. Ei siitä saa hypätä. Miksei? Mikä toi on? Mitä vittua? Mieti. Helvetti, selittäkää mulle toi. Mikä mörkö siellä on? Tehkää sille jotain. Nussikaa sitä vaikka. Niin, et sille, mitä vittua, mä en käsitä nyt sitä, ei. Luottamus meni, hyppäänkö kaivoo, mitä vittua mä täällä taas teille lapsille. Mun ongelmista raivoo, mä pidän itteeni positiivisena, ainoastaan puhtaasti eläen, lupasi jo kerran. Sen verran mulla on vastuuta muistakin, noni, yeah. Ja nythän tää luistaakin vonkaa multa tää respa ja heitä mut hihaani meitsi kurvaa sun pihaa ja jokela sun rännissä. Pennut on kännissä lentävi pentuja joka vitu paikassa. Dopiengi seko kun leijonat lentää ja nalletkin nauraa. Tää on rankkaa aikaa mut mitä vitu väliä, mähän täällä latua auraa. Kato mikä show tästäkin nousee ja palstoilla huhutaan. Meitsistä puhutaan me minne tahansa niin sulta kysellään diippiä sittiä. Milloin tulee hittiä, mähän on kato UG ja sellasena pysy vaikka Marion ja katolla pompi. Hei levelistä toiseen ja ajasta toiseen jo aikamoiseen. Pyörityksen nakkasin taas koko pitäjä. Vai luuleks mä liikoja, älä sano mitä. Ja kelaa mun viikkoja, mehän oltiin kun kotona ennen kuin aloitin räppänä. Jäbät ei jaksa mua, en itekään kestä ku enkeli laumani jumalatasolla. Ja sillä mä pesin teidät taas satanolla. Mateella krippaa, mateella dippa. Mateella tätä, älä mateella jätä joo. Tää on just tätä, tää on just tätä. Ette viittis doupata mieltänne myrkyllä. Näyttää maailmakin paremmalta. Taas jäpä löysi mun viesti sun sänkysi alta. Äläkä hypii mun silmille tai mä näytän mun hampaat. Miettikää sitä ku en kuulukaan jengi enää, koska musta tuli artisti. Ja vitu lampaat, mehän vedettiin 9 lattaa. Niit nappeja naama ja vieläkin täällä. Ihme et selvitti elossa, käytiin nimittäin vitu heikolla jäällä. Talutushihnassa pideltävät koirat, mä päästään teistä perkeleistä. Meitsi onneni löysin uusista aidoista demoneista jo. Ja enkeleistä on kingitän pitäjän, tee mitä lystää ja sekös lyö yli. Taas kun mä lauon täällä jengi, jee, no hyppää mun syliin. Rakastan teitä, sellaista. Ei mun muuta, hyvää syksyä.